ole kertonut. Minä kerroin vain pikku Otolle. Ehkä tässä on käynyt vähän väärin käsitys. Ja nyt meillä on näin valtavasti ruokaa. Mutta nyt minä tiedän, mitä me teemme kaikille näille ruoalle. Jouluaaton aamuna. Ulkona talojen seiniin, pylväisiin ja porraskäytäviin ilmestyi isoja julisteita, jossa luki: tervetuloa kaikkien yhteiseen joulujuhlaan Seurojen talolle jouluaattona kello 15. Toivoo Siiri. PS. Kiitos lahjasta. PS. Kiitos jouluruoasta. Vaikka kyllä meilläkin jouluruoka oli pieni väärinkäsitys. Toivoo Siirin äiti. PS. Myös isä. Kiitos joulukuusesta. Hieno kuusi. Tuhe ja paksu. Seurojen talon pihalla oli kynttilälyhtyjä laitettu ja sitten väkeä alkoi tulla viettämään joulujuhlaa. Keskellä salia oli suuri kuusi ja pitkä pöytä, jossa oli rosollia, oli silliä, lanttulaatikoita, lihapastejoita, luumukiisseliä ja taatelikakkua ja vaikka mitä helppoa. On niin mukava viettää joulua yhdessä. Joulujuhlaa. Neiti Tuuppanen nakkasi vielä kermavaahtoa kiisselin päälle. Minä en tänä vuonna ehtinyt kylpyä lainkaan. Mutta ruoka oli hyvää. Ja sen jälkeen tanssittiin ja laulettiin kuusen ympärillä. Vierailla oli mukavaa. Ja näin hauskaa ei ollut koskaan, koska kaikki kiittelivät näin hienosta juhlasta. Ja pikkuhiljaa kaikki vieraat lähtivät kotiin. Sitten Siiri ja Otot, kaikki pojat, kävelivät kotiin päin. Minulla on vielä yksi lahja avaamatta, Siiri kertoi. Minä olen saanut sen 3 tontulta. 3 Ottoa katselivat toisiaan tyytyväisenä. Myöhään illalla Siiri avasi paketin. Ja mikä sieltä näkyykään? Siellä oli nukkekoti, juuri se, mitä Siiri oli toivonut. Miten tontut voivat tietää? Loppu ja hyvää joulua kaikille. Ja muistakaa olla kiltti, sillä tonttuja on ikkunoiden takana. Jos on kiltti, niin voi olla, että tulee paljon lahjoja, suuria lahjoja. Jos ei ole niin kiltti, niin voi olla, että lahjat jäävät vähän pienemmäksi.